1000 tuntia turhaa työtä ja tuloksetkin usein huonoja. Mikä tuotetiedoissa on niin hankalaa? Tässä on tuotepäällikkömme Tuomo. Tuomon mielestä tuotteiden hallinta on motivoiva, mutta tuotetietojen kanssa taistelu ei ole. Tietoa syötetään käsin sinne ja tänne. Soittoja on monia ja sähköposteja vielä enemmän. Aina ei ole edes selvää, mitä tietoa tarvitaan. Miten nykypäivänä tuotetietojen hallinta on näin hankalaa? Uusi verkkokauppa vaatii laadukasta tietoa. Tuotejohtaja Taneli haluaa raportteja. Asiakkaat ovat pulassa. Suurin osa työajasta menee pelkkään säätämiseen. Hätä ei ole tämän näköinen. Tuotetietoja on mahdollista hallita. Ratkaisu rakentuu muutaman ydinasian ympärille. 1. Tuotetiedon ylläpidon prosessien ja vastuiden, kuka omistaa mitäkin, tulee olla kunnossa yli tuotteen elinkaaren. 2. Tuotteen käsitteiden tulee olla ymmärrettyjä. Tarvittavan tiedon mallinnuksen tulee tukea liiketoimintaa yli prosessi- ja järjestelmärajojen. 3. Prosessit ja vastuut eivät tee autuaksi ilman työkaluja. Nykyaikainen yritys ei pyöri ruutuvihkon avulla. Toimiva tuotetietojen hallinta on yhteistyötä. Tuotetta voi katsoa monesta kulmasta. Kun tuotekehitys, markkinointi, myynti ja logistiikka toimivat yhteen, samalla pelikentällä, samoilla säännöillä, homma toimii. Nykyaikainen ratkaisu on selainpohjainen. Tuotetieto on usein hajallaan. Eikö yksi paikka olisi parempi? Tällä ratkaisulla se on mahdollista. Eri näkymät tuotteeseen selkeästi eroteltuna, kaikkiin käyttötarkoituksiin. Tuotehierarkiat ovat tuotehallinnan suola. Yhdellä harvoin pärjätään, vaan kykyä hallita tuotteita monen eri hierarkian kulmasta vaaditaan yhä useammin. Pelkkä yhteinen paikka tiedolle ei riitä. Tietoa työstetään työkulun kautta. Mukana niin Ossi ostosta, Maija markkinoinnista kuin Jesse web-julkaisusta. Nyt tieto on yhdessä paikassa ja tarkistettua, joten tiedot saa jaettua helposti. Ensimmäistä kertaa Tuomo tietää tuotetietojen olevan kunnossa. Kauppa käy, kannattavuus kasvaa. DAT Pro ja IBM. Erikseen erinomaisia, yhdessä ylivoimaisia.